Okei, tervetuloa Tappiksen kanavalle. Minun nimeni on Jimi ja olen tehnyt pidempään nyt striimailuja ja pelivideoita ja sitten erilaisia pelaamiseen liittyviä juttuja, oikeastaan lähinnä striimaamista ja pelivideoita. Pelivideoilla aloitin YouTubessa ja sitten siirryin tonne Twitchiin striimaamaan ja nyt sitten päätin laajentaa tätä piiriä tai tätä sisältöä myös tänne vlogien ja asiavideoiden ja arvostelujen ja reaktiovideoiden puolelle ja mitä kaikkea nyt tuleekaan, eli vähän tämmöistä Niilo 22 henkistä videointia. Ehkä koitan vähän enemmän suodattaa sitä sisältöä, ettei ihan kaikkea nyt tarvitse sinne YouTubeen työntää, mutta tämmöistä niin kuin elämänmakuista videointia ja asiaa eri aiheista, itselleni tärkeistä aiheista ja muutenkin sitten tämmönen esittelyvideon tynkänen. Eli tää on minun toinen kanava tätä sisältöä varten. Toinen on sitten Tappokone-kanava, jolle tulee noita pelivideoita. Syy miksi halusin tehdä toisen kanavan on se, että ehkä se nimikin se Tappokone viittaisi tuonne pelimaailmaan, enkä halua sitä yhdistää sitten tähän muuhun, koska se Tappokoneen nimimerkki liittyy puhtaasti sinne pelimaailmaan, eikä nyt mihinkään, että meikäläinen on hirveä murhamies, niin halusin tehdä tämmöisen muuhun kuin siihen pelaamiseen liittyvän kanavan. Sepä se oikeastaan se idea. Ja koska nuo striimit liittyy aika paljon noihin pelaamisiin yleensä, niin sitten se striimijuttukin on Tappokoneen nimellä. Eli meikäläisellä on monta nimimerkkiä täällä internetissä, mutta tämä kanava on suunnattu sitten näille muille kuin pelaamiseen liittyville asioille. Ja se tappis tulee nyt tietenkin siitä Tappokoneesta, että minua sanotaan tuolla esimerkiksi Kiekkoteikossa monet tuntee minut Tappiksena, niin sitten se tulee sieltä sitä kautta se Tappis-nimimerkki myös tänne YouTubeen sitten otin sen itselleni. Ja näin, että toivottavasti löytyy jokaiselle jotain sisältöä ja tietenkään kaikkia ei voi miellyttää, mutta toivottavasti tämä nyt antaa vähän osviittaa, että mitä tänne kanavalle tulee. Ja kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti haluat nähdä näitä vielä tulevia aihevideoita, eli reaktiovideoita ja vlogeja ja asiavideoita ja noita arvosteluja liittyen musiikkiin, elokuviin, kirjoihin, ihan mihin vaan oikeastaan. Ja ihan mitä vaan, elämänmakuisia videoita on tulossa tänne kanavalle. Mutta joo, kiitos tästä mielenkiinnostanne ja nähdään sitten seuraavan videon parissa.